kaukaset kauniit niityltä kannan, kauneimmat niistä äidille annan. Näiden sävelien myötä haluamme onnitella teitä kaikki rakkaat äidit täältä Uspenskin katedraalista. Meillä on katedraalissa ollut tapana aina äitienpäivän liturgian jälkeen kokoontua yhteiselle kakkukahveille tuonne kryptaan, mutta koska se tänä vuonna ei ole mahdollista, haluaisimme tuoda tervehdyksen teille tällä tavoin muutaman kauniin serenaadin laulaen. Odotamme kovasti sitä aikaa, kun kirkkojen ovet voivat jälleen olla auki ja voimme teitä kaikkia nähdä katedraalissa jumalanpalusten yhteydessä. Mutta siihen saakka tulkoon tervehdyksemme täältä ja onnittelumme kaikille äideille täältä videoiden välityksellä. Ensimmäinen oli Gustav Hertelin Sua tervehdin ja seuraavaksi laulamme kaikkien tunteman Leevi Madetojan Hän kulkevi kuin yli kukkien. Hän kulkeli kuin yli kukkien, hän käy kun isävelten siin. Niin Norjana notkuli varsisen, kun vastaan vaihtima. Mun voimani kukoistaa, ja soi minun soittoni täällä. Sinislaulujen laineilla käydä hän saa, ja kulkea kukkien laulujen laineilla käydä hän saa, ja kulkea kukkien ja vaikka vielä ei ilta aivan joudukaan, niin päätämme tämän lyhyen tervehdyksemme tuttuun Adolf Marschnerin lauluun Gute Nacht, hyvästi.
Onnea, äiti!